me on tuolla ulkona kato kaikkia tehty, niin me käydään sitten pesulla siellä saunassa. Niin, mulla on ihan likas. Joo. Joo. Ne vaatisi minulta jotakin. Ei, kukaan ei enää. Päinvastoin, että kaikki vaan toivoo, että olisi hyvin, niin hyvin kuin voi olla. Ihan varmasti. Ja kaikki rakastaa sinua. Niin, ja kyllähän sä vielä oot pystynytkin. Ei. Kaikki ei osaa läheskään. Meillä ei osaa kukaan, vaikka 30 potilasta on niistä. Ja vaikka se unohtuu, ei se haittaa, kun sinä oot osannut. Kaikki tietää sen. Ja kun Minä et istun tähän, kun väsyy sanon, että tuo Maijahan se tietää, että ne pojat kaikki antaa sille sehän osaa soittaa. Joo, niin, just niin. Ja että soittaisi. Mitä minua meinaa? Joo, ja tuolla on kato kirjoja ja kaikkea sinun säilyttämiä, missä on Yrjö-Liinaharjan juttuja ja sitten on teidän konserteista kaikkia kuvia ja ilmoituksia, niitä menette. Niin ei kuule moni, se on harvoin mikä osaa